Hyvät katsojat, tervetuloa seuraamaan Koulushow 93 ohjelmasarjaa, joka on samalla koululaisryhmien välinen TV-ohjelmakilpailu. Jo hyvissä ajoin toissa vuonna Koulun kerhokeskus ja MTV pyysivät kouluja taltioimaan videolle noin 10 minuutin kestoisen kokonaisuuden sisältäen koulun ja oppilaiden semmoista esityksellistä osaamista. Musiikkia, laulua, soittoa, tanssia, sketsiä, vaikkapa akrobaattitemppuja. Ja näitä nauhoja todella sitten tuli. Yli 60. Siitä kiitos teille kaikille, koululaisille, opettajille, ohjaajille. Laskeskelimme, että varmasti monet tuhannet ihmiset ovat olleet vaikuttamassa yhteistyössä näiden nauhojen syntyyn. Ja loppukilpailuun tuomaristo seuloi sitten 9 ohjelmaa. Ja nämä 9 ohjelmaa on nyttemmin toteutettu koululaisten, opettajien ja MTVn ohjelmahenkilöstön yhteistyönä. Tuomaristoon kuuluivat kustantaja ja sovittaja Olli Heikkilä, kuoromies, kuorokapellimestari ja pedagogi Paavo Kiiski Lahdesta, MTVn tuottaja Marjukka Yliruusi, toiminnanjohtaja Vuokko Valkamo, koulun kerhokeskuksesta ja istuinpa siellä minäkin. Ja huolella näitä nauhoja katsoimme. Ja sitten ryhmittelimme 3 kouluesityksen jaksoihin nämä ohjelmakokonaisuudet. Ja tänä sunnuntaina nähdään sitten 3 ensimmäisen koululaisryhmän esitykset aloittajana Särkijärven ala-aste Askolasta. Missäs Askola oikein tarkalleen sijaitsee? No se on Porvoon naapurikunta, itäänpäin. Teillä on mainio idea, te parodioitte paikallisradiota TV:ssä. Onko teillä joku esikuva siellä? No se Jokiradio Porvoosta. Se on niin hauska, että siitä kannatti lähteä sitten tekemään tämän, vai miten tämä idea syntyi? No kyllä se lähti oikeastaan siitä, että me haluttiin keksiä jotain omaperäistä ja päätettiin sitten yhdistää niin kuin televisio ja radio, että jotain visuaalista ja sitten tällaista kuulua. Että... Hyvä idea. Miten tämä työskentelytapa sitten, toteutumistapa teillä koulussanne eteni? No hyvin pitkälle yhteistä tiimityöskentelyä ollaan suunniteltu kaikki alusta saakka yhdessä. Teillä on uutta musiikkia, uusia sanotuksia. Kuka ne on tehnyt? Yhdessä niitäkin on ideoitu. Sinä olet vielä opettajan koulutuksessa itse, näin kerroit. Joo. Annetaanko siellä tilaa ja annetaanko siellä semmoinen kuva, että koulussa tulee tehdä paljon tämmöistä erilaista ilmaisua ja sen opettamista? No mun mielestäni sitä tietysti voisi olla vaikka enemmänkin vielä, mutta kyllä siihen toisaalta nykyisin kiinnitetään huomiota. Onko siellä jo tämmöistä kevyen musiikin arvostusta ja opetusta opettajan valmistuksessa? No ei nyt ainakaan näissä perusopinnoissa, että en osaa sanoa noista erikoistumisopinnoista, että tuleeko siellä enemmän, mutta että kyllä nämä perusopinnot on ihan keskittynyt näihin koululauluihin. Miten olette sitten oppineet tämän ohjelmanteon aikana jotain? Ja koulussahan pitää aina oppia. Se on se ihan totta koulun pääasia. No, on se kyllä silleen helpompi, kun ei koulussa ole ikinä silleen noin vapaasti ja sitten siellä on aina paljon tarkemmin määritelty, mitä pitää tehdä. Millä tavalla se teidän koulussa tekemänne työ eroaa täällä studiossa tehtyyn työhön tai tehtävään työhön? Tämähän on vielä kesken tämä nauhoitus. No en mä oikein tiedä. Ehkä siellä on sitten silleen, täällä saa silleen rauhassa keskittyä aina jokaiseen kohtaan erikseen, että siellä pitää mennä niinku suoraan sitten. Täällä ei soi kello ainakaan välissä. Mutta kiire täällä on. Mistä te olette repässyt koulutyön keskellä ajan tähän kaikkeen harjoittamiseen? No tämä on jo valmisteltu silloin paljon aikaisemmin, että nyt oikeastaan tämä kevät on ollut sitten loppuhiomista vaan, että joka viikonloppu ollaan harjoiteltu. Ja opettajan ei tarvitse käyttää ylimääräistä aikaa, vaan koulupäivän puitteissa aina kaiken ehtii, niinkö? No
ei nyt ole täällä tietenkään mun kohdalla ainakaan näin, koska mä opiskelen viikot, että tää on ihan mun oma vapaa-aikani. Näin se tuppaa olemaan kouluelämä. Joo. Ja nyt on Särkijärven koulu valmiina ja Särkijärki radio aloittaa tämän Koulushow 93 kisan. Можно видеть экземпляры всех этих изданий. Kuuntele särkeet, kasvata järkeet. Kuuntele särkeet, kasvata järkeet. Särkiradio, järkiradio. Särkijärkiradio. Pieni kalas. Tervetuloa Särkijärkiradion aalloille. Seurassanne on tänään Raija Rapakko ja kuuntelette ohjelmaa Aaltojen tuomaa. Paikallisuutisia. Askolassa murtauduttiin viime yönä muurahaispesään. Voro sai saalikseen kuningattaren ja puoli valtakuntaa. Poliisin muurahaiskarhukopla tutkii tapausta. Ja nyt vähän musiikkia. Lauluyhtiö Onnen onkijat esittää Kalastaja Eemelin valssin. Kalastaja. Ei saa pikku fisua kalastua pois. Mä seuduilla näillä on tunnettu kalamies ja Emeliksi mä ristiin joo. Mä merellä elän ja kuolenkin kuka ties ja kari kaukaisen jään kainaloon. Jos lämmin on kesä tai kylmä hätistää, niin yhtään ei väliä se. Ei haittaa nähdä näin, kun jyrsin evästäin ja kalan paineeksi juon kuukoseen. Mä verkota tehen, vain lasken olellen ja luodolle käyn onkimaan. Koukkuun maadon mä punjotan ja hyi, ahti suantejaan. Aamulla varhain mä rantahan astelen ja meren aloille katseeni luon. Siellä ahvenet ottaa jo vierellä karjen, kun kalavehkeeni venheeseen tuon. Jos lämmin on kesä tai kylmä hätistää, niin yhtään ei väliä se. Ei haittaa nähdä näin, kun jyrsin evästäin ja kalan paineeksi kuukoseen. Mä verkota tehen, vain lasken olellen ja luodolle käyn onkimaan. Koukkuun maadon mä punjotan ja hyi, ahti suantejaan. Meille on tullut kortti, jossa lukee näin. Joka päivä me täällä kuunnellaan teidän radio-ohjelmaa. Ihan jees se on muuten, mutta vaan yhtä ikinä ei kuulla saa. Siellä räppiä koskaan soiteta ei ja just sitä me haluttais. Sillä räppi meidän sydämet vei ja sitä me rakastetaan. Eihän näin hellyttävään korttiin voi vastata muuta kuin, että tässä teille Rap Girls ja musakerholaisten oma sanoitus ja sävellys, Kana Rap. Olkaa hyvä. Oli Kanalassa kana, jonka kerrotaan, ole mahtava munimaan. Ja Kanalan pihalla puolestaan mielikki märehti ruohaan. Sylvikana mielikki mukanaan, päätti lähteä avaraan maailmaan. He lähtivät sotilaita seuraamaan ja päätyivät armeijaan. Kot, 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 kana kot, kotti. Muu ammuu, sanoi mielikki. Kot, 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 kana kot, kotti. Muu ammuu, sanoi mielikki. Kersantti kuulutti käskyjään, juoksu hautaan mielikki määrätään. Sylvi omasta pyynnöstään, laskuvarjon jääkäriksi ylennetään. Mutta mielikki jäikin puristuksiin, syvälle juoksuiden uumeniin. Ja Sylvi kun koneesta hyppäsi, niin oli laskuvarjo unohtunut kanttiin. Kot, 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 kana kot, kotti. Muu ammuu, sanoi mielikki. Kot, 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 kana kot, kotti. Muu ammuu, sanoi mielikki. Sylvi teki syöksyyn hirveän, mielikin niskaan päättyvän. Lehmä poterosta peloissaan pomppasi ja siinä samassa
vaan, joka suki ja oikoili sulkiaan. Saivat seikkailusta he tarpeekseen ja palasivat kotiin konnuille. Nyt mieli kiiloisena lypsää vaan, ja Sylvi on mahtava munimaan. Ei tahtonut enää kumpikaan heistä lähteä koskaan seikkailemaan. Kot, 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 kana kot, kotti. Muu ammuu, sana mielikki. Kot, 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 kana kot, kotti. Muu ammuu, sana mielikki. Sain juuri uutissähkeen, jonka mukaan Tiilänjärvessä on havaittu tappajasärki, joka on väriltään kullanhohtoinen. Ja noin 10 senttimetrin mittainen. Tappajasärki kuuluu syöneen jo 2 lehmää. Ja 1 omakotitalon. Meille on tullut kortti, jossa toivotaan värttinää. Mutta koska emme saaneet yhtyettä studioomme, studioomme on oma lauluyhtiö Rukki esittää meille Marilaulun. Ole hyvä, Rukki. Tässä kaikki Särkijärki-radiossa tällä kertaa. Aaltojen tuomaa virtaa vastaanottimiin jälleen ensi viikolla samaan aikaan samalla kanavalla. Kiitos seurastanne ja kuulemisiin taas ensi viikkoon. Kuuntele särkeen, kasvata järkeen. Kuuntele särkeen, kasvata järkeen. Särkiradio järkeen.